Ensimmäinen. Huomattavasti nopeampaahan tämä on näin. Ja tulee siistimpi jälkikin. Hain tuossa tämmöiset liimalevyt ja näistä olisi tarkoitus tehdä keittiön saareke. Katsotaan, että tuleeko siitä mitään. Nämä on tämmöistä liimalevyä, että tästä laadusta on ihan täysin varma, mutta kaipa niistä jotakin saadaan aikaiseksi. Tarkoitus tehdä päädyt keskelle yksi väliseinä ja sitten pohjat. Ja kansi tulee tammilevystä, joka on ollut varastossa jo aiemmin. Mutta joo, ei tässä mitään nyt sen erikoisempaa työtä, että teen näihin sokkelisahaukset ja sitten siihen tulee nämä sokkelilaudat sitten alareunoihin upotuksiin ja samaten yläreunoihin pienet upotukset. Mutta joo, mä alan tuosta pilkkomaan näitä. Se kansilevyn pituus on tommonen 1370 milliä. Ajattelin tehdä rungosta sitten tommosen 1320 millisen, niin sinne jää semmonen 25 milliä, eli 2,5 senttiä reunan ylitystä. Ja tästä mä ajattelin nyt sitten tehdä ne sokkelit. Ja mä nyt katkaisen tämän oikeaan mittaan ennen kuin lähden halkaiseen niitä sokkelilautoja, niin ei tarvi pitkää tavaraa sitten halkaista. Eli tuosta nyt merkkiviivasta lyhentelen. No niin, se on katkaistu ja seuraavaksi halkaistaan siitä 4 tuommoista kaistaletta. Ensimmäinen, toinen ja viimeiset 2. Laitetaan ne tuohon. Seuraavaksi katkaistaan tästä 2 metrin levystä 2 saman mittaista noin tuommoista metrin pätkää, että terä on 2 milliä vahva, missä tuolla on toi paikka, niin siitä tulee sitten semmonen millin vajaa 2 metri, niin menee toleransseihin. Tuossa hiukan nyt vielä pohdiskelin tätä saarekkeen runkoa, ja kun mulla on varastossa 2 semmoista tammista paarituolia, mitkä on ollut vuosia jo täysin käyttämättömänä, niin taidan tehdä tästä semmoisen osittaisen paaritiskin sitten, että tässä on varaa kaventaa tätä, niin mä teen tästä rungosta syvyyden puolesta 47 tai 470 milliä ja kansilevy oli tommonen 670 milliä muistaakseni, niin siihen jää sitten semmonen ylivenevä se toinen reuna, johon saa ne paarituolit sitten siihen mukavasti. Eli kapeampi runko, mutta se on toisaalta näissä neliöissä huomattavasti mukavampi sitten muutenkin. Ja sitten mittailin vielä noita laatikkotiloja, niin sinne saa hyvin vetolaatikosta vielä mahdutettua. Ei ole ollenkaan liian kapea ollenkaan, mutta katsotaan tuleeko tästä ihan fiasko. Ja siinä on meillä 3 tuommoista kutakuinkin 470 milliä leveätä levyä. Nyt tehdään sitten näihin ne sokkelin paikat tonne joka nurkkaan. Ja noiden sokkelipaikkojen merkkaamiseen mä käytän nyt tätä suuntaispiirintä. Tällä saa hyvin, kun pudottaa terän tällä, niin tämän levyn paksuuden ja tuo kun on nyt tuosta kiristetty, niin sehän saa sitten siirrettyä tällä lailla piirtäen tuohon. Siitä sitten varmaan käsipelillä sahataan näistä kaikista se siipale pois. Ja hypätin tuossa nyt ihan omia, niin siis alas tulee tämä sokkeli ja sitten ylös tulee kanssa nuo pitkittäistuet. Mä en tiedä mitkä niiden nimet on, mutta siis nuo kuitenkin. Ja sitten tein tämän näköisen tämän upotuksen tuohon sokkeliin. Ja tälle puolelle tulee sitten se paaritaso, eli toi levy menee aika reilusti ylitte, mutta täällä saa sitten olla tämä syvennys, mutta standardit on tässä nyt heitetty ikkunasta pihalle ja tää tehdään nyt sitten räätälöitynä omiin tarpeisiin käytännössä, mutta eiköhän sitä ihan passeli tuu.
sahaus tapahtuu nyt tällä lailla ihan japsisahalla tehdä, mutta aika nopeasti tää menee, ettei näitä kumminkin nyt montaa tarvitse sahata. Päätin nyt kumminkin kaivaa ton käsisirkkelin tosta, niin saadaan vähän rivakammin nämä alkusahaukset tehtyä. Huomattavasti nopeampaahan tämä on näin. Ja tulee siistimpi jälkikin. Ja nyt on sahatut osat tuotu tuvalle ja ne on nyt tossa kasattunakin osittain tämä niin kuin perusrunko. Tuosta nyt puuttuu tuo sokkelilauta vielä, mutta tuonne yläreunoihin kiinnitin nuot ja tuolla takana on tuo kiinnitettynä alustavasti. Ja nyt mallailen tätä kantta tähän ja merkkasin tonne kynällä nyt hiukan paikkoja, että missä suunnilleen on oikea sijainti, niin saa otettua tämän rungon ristimittaan sitten tämän levyn kanssa. Mittojen puolesta tämä nyt ei välttämättä ole ihan täydellinen näitä paarituoleja varten, mutta tuossa nyt testailin, että istuin tuohon, niin ihan mukavasti siinä kyllä on, että on sitä huonompiakin paaritasoja tullut nähtyä. Tähän tulee umpinainen tämä seinä, että jalkojahan ton ei saa tuota pintaa pidemmälle, mutta tuohon tulee semmonen kiva efekti seinä tuolla sormipaneelilla. Ja jää siihen sitten vielä jaloille kumminkin tilaa ja itse tulee pidettyä tuolla oikeastaan noiden pinnojen päällä sitten jalkoja, niin kyllä tuossa sitten polvet mahtuu olemaan. Ja tällä puolella sitten semmoinen työskentelytaso, että hiukan korkea se on totta kai, kun paarituolien mittojen mukaan tämä nyt tarvii sitten tämä korkeus ottaa, mutta tässä nyt ainakin itselle se tuntuu ihan semmoiselta, että kyllä tässä kokkailee ja leipoo, ei siinä mitään, mutta katsotaan, jos se tuntuu liian korkealta, niin sitä voisi aina madaltaa myöhemmin. Mutta joo, mä heftailen ton kannen tosta nyt kiinni. No niin, nyt on tämä taso heftattuna ja valmistaja ei ole vielä tähän hätään. Täytyy hiukan nyt totutella, että onko tämä korkeus sopiva ja sitten sen jälkeen suunnitella, mutta tehdä tähän alapuolelle sitten hyllytasot ja laatikostot. Mutta tähän hätään nyt oli vaan tarkoitus, että saisi työtasoa ja sitten vähän tunnustella, että onko tämä korkeus hyvä sit siihen niin kuin varsinaiseen keittiökäyttöön. Mutta mä ajattelin, että tähän on nyt hyvä vetää joku suoja ainakin nyt alustavasti ja nyt sitten käytän ihan parafiiniöljyä. Se on mukava, kun se on semmonen 100% myrkytön ja elintarviketurvallinen. Tää saa sitten myös tämän puun hylkimään likaa ja kosteutta paremmin. Ja tämähän nyt on tammea, joka on muutenkin kovaa ja tämmöistä selatusta puuta, että se ei ihan hirveän helposti ime mitään itteensä, mutta kuitenkin tällä lailla kun keittiötaso on, niin se on hyvä sitten kumminkin käsitellä. Jos on viitseliäisyyttä, niin sen voisit vaikka kerran vuodessa öljytä aina tason. Tää ei nyt näköjään ihan täysin tukeva vielä ole tämä runko. Sitä ei ole ihan täydellisesti vielä vahvistettu, niin tää heiluu tämä kamerakin tässä nyt jonkun verran, mutta ei anneta sen haitata meininkiä.
No mä tulin nyt kuitenkin hiukan toisiin aatoksiin tämän pintakäsittelyaineen suhteen, että vaikka tämä parafiiniöljy onkin tämmöinen niin täysin vaaraton ja turvallinen aine, niin ei se nyt välttämättä ole ehkä kaikkein paras sitten tämmöiseen keittiötasoon, mikä sitten olisi kiva, että se pysyisi pitkään vettä hylkivänä ja sitten myös nättinä, että tuossa nyt sen yhden käsittelyn jälkeen niin hiukan tuli kosteutta, niin tuli jo tommoset vaaleat paikat, ne sitten hivasin, kun tuli karvaa pystyyn. Että tällä saisi kyllästää varmaan tuollain 3 kertaa tämän tammenkin, ja silti se varmaan kuluisi aika nopeasti. Niin päätin nyt sitten, että vaihdetaan se tähän Osmo Colorin Top Oiliin. Tossa tein nyt sitten jonkun verran vertailuja näisten keittiötasoöljyjen suhteen ja päädyin sitten tähän Osmo Colorin Top Oiliin, kun tämä vaikutti kaikista semmoiselta niin selkeimmältä ja turvallisimmalta. Kun kävin läpi myös noita käyttöturvallisuustiedotteet, niin siellä oli aikamoisia punaisia lippuja niissä monissa muissa, että eihän näistä nyt mikään ole nestemäisenä niin täysin vaaratonta, mutta tämä oli kaikista mun mielestä niin luotettavimman oloinen tämä Osmo Color, ja oli tosi selkeästi ilmoitettu ihan tuoteselosteessakin, että mitä on ja näin. Ja sitten tässä pakkauksessakin tulee hyvin ilmi nämä, että turvallinen keittiössä ja kuivuttuaan haitatonta ihmisille, eläimille ja kasveille. Ja sitten tässä on tämä, että tämä on öljyvaha-yhdistelmä ja pitäisi hylkiä likaa ja kestää kulutusta. Sitten tämä sisältää alifaattista liuotinbensiiniä, niin se on ihan ok, ei siinä mitään. En nyt tietenkään sano, että ne muutkaan tuotteet huonoja on. Halvempia ne ainakin on, että tämä oli huomattavasti kalliimpaa. 2 kertaa kalliimpaa, mitä monet nämä vastaavat tuotteet, mutta ajattelin nyt kumminkin, että jos laatu maksaa, niin toivotaan, että se pitää paikkansa niin kuin tässä tapauksessa, että se on nämä raaka-aineet, mitä tässä sitten on tämä öljyvaha-yhdistelmä ja näin. En ole ennen käyttänyt tätä tuotetta, niin ihan mielenkiinnolla sitten odotan, että miten se sitten käytännössä toimii ja kuinka pitkään se on sitten, että vaatii huoltoa. Mutta nämä on kuitenkin aika mukavia nämä öljyt sitten, niin kun, että ne on helppoja huoltaa ja ei pitäisi hilseillä tai halkeilla sitten pinnan. Ja tässäkään ei ole nyt mitään haittaa sitten, että tässä on tämä parafiiniöljy alla, kun tässäkin on itsessään parafiinia. Että se menee ihan täydellisesti sitten tämän toisen aineen päälle. Niin kuin tässä nyt sitten jo tulikin todettua, että ei tämäkään neste tämäkään aine nestemäisenä täysin harmitonta ole, niin mä pistän nyt sit hanskat käteen. Saattaa kuivattaa ihoa tai jotain allergista reaktioa aiheuttaa, mutta sillä kumminkin muihin aineisiin verrattuna niin paljon huolettomampi tässäkin suhteessa tämä. Kun tässä oli sitä liuotinta kuitenkin sitten, mikä haihtuu, niin parempi olla hanskat kädessä ja toivon, että nämä kestää nyt sen aineen. Ja mä kaadan sitä nyt tommoseen pieneen kippoon tosta, että pysyisi tämä korkki tässä sit siistinä. No niin, tein tossa vielä sekoittelut, kun meinas unohtua. Että on ne varmasti kaikki ainesosat sitten sillä lailla tasaisesti sekoittuneena. Tuolta vielä toi sinetti auki ja minkäs näköistä? Se on nyt sitten tämän näköistä. Oho. Se onkin aika tumman näköistä. En tiedä kuinka paljon tätä otetaan lisää sitten, jos tuo ei riitä. Se on parempi niin. Kuivataanpa tosta. Tässä on sitten täytyy muistaa, kun tätäkin käyttää, että näissä räteissä itsesyttymisvaara, ne tarvii sit hävittää polttamalla tai pistää johonkin veteen tai umpinaiseen peltisäiliöön, ettei tuu sitten tulipaloa sitten itsesyttymisestä. No niin. Tässä on tämmönen suhteellisen vahva tuoksu, mutta ei mikään paha tuoksu kuitenkaan. Jännän tummaa ainetta.
Mutta halusin tosiaan, että tää on ihan tämä sävyttämätön, koska tää on niin nätti tämä tammi ihan itsessään, niin en halua, että se muuttuu tästä. Tää on ihan hyvä just näin. Tää tuntuu nyt aika miellyttävältä kyllä käsitellä. Täytyy sanoa. Lisätään tosta vähän nopeutta hommaa. No joo, siitä tuli mielestäni aika nätti ekan käsittelyn jälkeen. Että tää täytyy nyt sitten vielä vetää ainakin kerran. Katsotaan 8 tuntia se oli kai tuo kuivumisaika, jos nyt oikein muistan. Mutta antaa sen kuivua ja sitten vedetään siinä se toinen ja katsellaan, että miltä siitä tuntuu. Siihen voisi tehdä pienen testin sitten, että miten käy, kun laittaa vesipisaroita päälle, että jääkö ne siihen vai imeytyykö. Mutta on aika tyytyväinen. Tää on nyt tosi nätti kyllä tuo tammea mukavasti esille kyllä. Ja tää öljytty pintahan ei tule nyt sitten lainkaan halkeileen tai hilseilee, eli tämä öljy elää tämän puun mukaan. Siinä tapahtuu nyt tässä leveyssuunnassa muutosta sitten kuivumiskutistumisen suhteen, jos tapahtuu. Täällä nyt pitäisi olla suhteellisen tasainen tämä ilmankosteus, että ei se mitään kovin suurta ole se vaihtelu, mutta se kuitenkin tämä öljypintasen kestää. Se on sen verran joustava. Jeps, tää on nyt tässä vuorokauden saanut olla rauhassa ja se oli tosiaan 8-10 tuntiin tämä kuivumisaika tässä Osmon Topoilissa, mutta vetästään tästä nyt sitten vielä toinen kerros ainakin, ellei sitten vielä yksi tämänkin jälkeen. Katsotaan vähän, että kuinka se nyt sitten imee öljyä itteensä. Tässä menee vähän jotain roskaa tullut. Ei se nyt tämän öljyn kanssa niin justiin saa. Ja toinen kerros on vetästynä. Se tuntuu, että se on nyt aika tasaisesti levitettynä tuo öljy. Annetaan sen nyt kuivua sitten taas se vuorokausi ja katsotaan sitten, että vetästäänkö vielä yksi kerta. Se ohjeistus oli, että 2-3 kertaa. Nyt on tämä taso 3 kertaa öljytty ja näyttää aika hyvältä. Siihen voitaisiin tehdä pisaratesti sitten vielä, että kuinka se sitä vettä hylkii. Tehdäänpä nyt tommonen pieni vesitesti sitten, että mulla on tässä tämmönen lasi, niin saataisiko me tosta, ei ole pipettiä, niin pudotettua pisaroita. Pistetään vielä pari. Ja ne tuntuu tuohon pinnalle jäävän. Zoomataan vähän, mitä siellä tapahtuu. Ei se siitä nyt ainakaan ihan heti sitä vettä kyllä imasee, että täältä sivulta kun katsoo, otetaan itse asiassa täältä kuvaus täältä reunasta. No niin, tästä näkee nyt aika hyvin, että miten tuo hylkii tuo pinta nyt noita vesipisaroita, että ne jää tuohon vaan tuolla lailla tuon öljyn muodostavan pinnan päälle. Lopputulos on nyt sitten hyvin pitkälti semmonen, mitä toivoinkin, eli vettä hyvin hylkivä pinta, mutta semmonen, mikä on myös turvallinen, että tässä voi suoraan päällä leipoa, ettei tarvitse pelätä, että siitä irtoaa jotain
muovisidesaineita tai jotain myrkkyjä vaikka taikinan joukkoon. Ja helppohoitoinen tämä kuitenkin sitten on, että ajan päälle kun tämä kuluu, niin ei ole mikään kovin suuritöinen sitten huoltaa. Että jos tässä olisi joku lakka tai joku vastaava, niin se sitten todennäköisesti alkaisi halkeilemaan ja murentuisi pikkuhiljaa. Ja kuitenkin itse haluan, että pinnat on semmoista, että ei tarvitse olla minkäännäköistä pelkoa, että siitä irtoaa jotain vaarallista. No jepulis, siitähän tuli oikein passeli työskentelytaso ja aamiaispöytä tähän keittiöön, että ihan lopullisella paikallaan se ei vielä ole, että se tulee likemmäksi tuota päätyä tuonne, mutta se ei vielä toistaiseksi mahdu. Ja tällä hetkellä tämä korkeus tuntuu ihan hyvältä sekä työskentelyä varten tässä seisaaltaan ja sitten tuossa kun istuu, niin tuohon aika hyvin mahtuu ainakin meikäläisen kintut. Ja hyvin tämä hylkii vettä, että oikein hyvältä vaikuttaa tähän asti. Mutta sitten katsotaan nämä laatikostot ja kaapistot ja tuo taustaseinä kuntoon vasta kun ollaan ihan varmoja, että tämä on tämä lopullinen korkeus. Et en tehnyt sinne nyt edes noita pohjia vielä, kun en saanut aikaiseksi, mutta kyllä ne kerkiää. Ja tänne sitten kun tulee se sormipaneeli niin ja viitti alkaa turhaan sahailee sitten pätkiksi sitä, jos tämä kumminkin laskee sitten vielä hiukan tämä kansi, mutta en kyllä usko, että se siitä laskee, että tämä tuntuu sen verran hyvältä. Ja tähän keskivaiheelle tarvii varmaan katsoa yksi tämmöinen poikkituki vielä, johon saa sitten naulattua sitä paneelointia kiinni, kun se tulee pystyyn, mutta joo, sen kanssa kerkiää siihen katsomaan. Joku pieni rima siihen. No katsotaan tosiaan rauhassa loppuun sitten, kun ollaan ihan 100% varmoja, että ollaan tyytyväisiä. Jees, mutta ei mitään. Kiitoksia taas, kun viihdytte videon parissa ja palataan seuraavalla kerralla.